Tervetuloa U-studion keihässaunaan. Tänään käymme läpi kollegani Jari Kupilan kanssa Suomen erittäinkin kimuranttia keihästilannetta. Jari, tosiaan aika selkeän surkea tilanne ollut tänä kesänä miesten keihässä. Mitä on tapahtunut? Niin, mä en tiedä, onko tämä ihan umpisurkea. Onhan nyt kuitenkin saanut yli 80 metriä ja sehän on hyvä tulos. Monessa maassa olisi oman maan ennätys, mutta kyllähän tämä suomalaisittain on aika erikoinen tilanne. Toisaalta nythän on ollut monta vuotta sellainen tilanne, että meillä on ollut yksi huippuheittäjä, Pitkämäki, joka on niin kerännyt kaiken huomioon, eikä me ei ole tarvinnut kauheasti olla kiinnostunut, mitä siellä takana tapahtuu. Jos Pitkämäki ei olisi ollut tässä viimeistä 7 vuotta, niin tämmöinen samantyyppinen tilanne olisi ollut jo aikaisemmin. Niin, tosiaan. Mikä niin kuin Suomen luonnollisessa keihänheitossa yleensä mättää, kun kuitenkin 75 metrin miehiä on jonoks asti, mutta sitten kuitenkin tällä hetkellä vain yksi semmoinen 85 metrin heittää ruuskanen. Niin, tähän kertoo siitä, että meillä on kovasti lajikulttuuria, meillä tehdään keihänheittovalmennusta ja siellä hiki lentää harjoituksissa ja keihäskin lentää harjoituksissa sinne ihan kohtuu hyvin. Mutta sitten ollaanko me nyt sitten tässäkin lajissa hiljalleen putoamassa tuon niin kuin huipputekemisen ja huippuvalmentautumisen kyydistä, niin kyllä se on pakko ruveta hiljalleen kysymään, että ei tämä niin kuin selity millään huonolla tuurilla tai millään ulkopuolisella jutulla, niin, ihan omalla tekemisellä. Niin tosiaan Turkissa ja Uudessa-Seelannissa heitellään samanlaisia lukemia, mitä suomalaisilla on ollut tapana heitellä, ja melkein kenialaisetkin siellä kolkuttelee kantapäälle. Joo, siis Turkki ja Uudessa-Seelanti on esimerkkejä maista, joissa on viime vuosina satsattu urheiluun aivan valtavia resursseja. Turkki varsinkin, se tulee kaikissa lajeissa lähivuosina, myös talvilajeissa, ottamaan isompaa roolia. Ja yksi osa sitä projektia on ollut se, että sinne on palkattu huippuvalmentajia. Ja Suomessa on oltu näissä asemissa ties kuinka kauan, mutta herää kyllä kysymys, kuinka paljon tänne on sitten tässäkään lajissa haettu sitten sitä huippuosaamista. Niin. Sitten palataan ihan tämän kesän tilanteeseen. Siellä on tällä hetkellä Tyrkyllä vahvimmin joukkoja, sen Mannio, Ruuskanen ja Virkkala. Keihäskarnevaalit sunnuntaina, kaikki ratkee sinne. Miten sä näet tämän tilanteen? Kuka on vahvi? Niin, näissähän on joka kaverilla tuossa jonkunlaiset omat erikoisvahvuutensa, mutta kyllä mä näkisin sillä, että Ruuskasen Antti on näistä heittäjistä nyt ehkä ainoa koko porukasta, joka on selkeästi mennyt eteenpäin. Se on mennyt niin kuin fyysisesti ja ominaisuuksiltaan, mutta ennen kaikkea henkisesti. Että siinä asennepuolella, siinä tietyssä täsmällisyydessä ja sitoutuneisuudessa on tapahtunut ihan selkeä aikuistuminen. Mä tiedän, Aki Parviainen on siellä taustalla ja hän on niin kuin mestarimies puhumaan niin kuin nuoria miehiä ruotuun ja tämän tyyppinen ilmiö siellä on tapahtunut. Hän pystyy Ruuskanen kontrolloimaan heittämistään tällä hetkellä aivan eri tavalla kuin ennen ja siksi se nyt lentääkin aika varmasti. Niin, Tampereen vesisateessa 84-95. Nähdäänkö mahdollisesti Olympiastadionilla, jos olosuhteet osuu kohilleen, niin riittääkö Ruuskasen kantti menestymään? No, mun mielestä niin kuin Ruuskanen näistä heitteistä on se, jolla se nimenomaan saattaisi parhaiten riittää. Että hänellä on nyt jo toi Tampereen näyttö siitä, että hän pystyy kesken kisan niin kuin miettimään heittonsa uusiksi, heittämään täysin toisella tavalla. Heitti muutaman niin kuin semmoisen kokeiluheiton siihen väliin ja sitten tärätti täysillä märällä keihäällä, märällä alustalla, pelottavissa tilanteissa. Mä luulen, että hän oppii aika paljon siitä Tampereen kisasta. Ja kyllä mä aika luottavainen siihen on. Se on eri asia, mihin se riittää ne kisassa, mutta oman hyvän heittonsa käy heittämässä. Siihen uskon. Niin sitten seuraavaksi Ari Manni ja viime kausien tasaisin keihäheittäjä. Miltä tämä kausi näyttää? No tasaiseltahan se näyttää, että hän pystyy heittelemään siinä niin kuin omalla tasollaan tarkemmin kuin kukaan muu näistä. Ja jos nyt siihen aamukarsinta ei mitään kummallista, vai onko se iltakarsinta, niin tuu mitään kummallista, niin kyllähän sitä finaaliin menee. Mutta kyllä Manniollakin on semmoinen nyt niin kuin kehityshaaste siinä, että pitäisi pystyä se semmoinen seuraava askel ottamaan, että ne kaaret oikeasti rupeaisi pitenemään. Et siinä on niin kun teknisellä puolella miettimistä, hän itsekin tämän tiedostaa ja varmasti tekee kaikkensa. Voi olla, että vielä tänä kesänä ei sitä niin kun potentiaalin mukaista huippuheittoa nähdä, mutta ihan hyvällä tiellä hän sinällään on. Niin nuori kaveri, niin tulevien vuosien tähti. No joo, hän on niin kun fyysisesti rupeaa olemaan niin kun aika lailla valmis. Että niin kun moni muukin suomalainen heittää, että siellä teknisellä puolellahan se haaste on. Löytyykö nyt semmoista tietotaitoa osaamista siihen ympärille, että se saadaan rakennettua se heitto semmoiseksi, että oikeasti lentää lähemmäs 90 metriä, niin se on nyt se kysymys. Niin sitten seuraavaksi otetaan tämä seuraavaksi varmin lenkki, Teemu Virkkala.
palasi viime kesän loukkaantumisten jälkeen kilpakentille. Aika mystinen kaveri. Mystinen kaveri, mutta toisaalta niin mun mielestä just niin kuin Virkkalan kohdalla tulee niin kuin ensimmäisenä mieleen tämä niin kuin karmeus, mikä tässä suomalaisessa kehäsvalmennuksessa tällä hetkellä on. Että jos meillä on tällä vuosituhannella ollut kaksi aivan huippulahjakkuutta maailmasta, Pitkämäki ja sitten Virkkala, molemmat on tällä hetkellä enemmän tai vähemmän tuuliajolla, treenailevat omilla ohjeilla. Virkkala on hämmästyttävän hyvän kuntoon pystynyt itsensä tuosta raapimaan. Ilman valmentaja omilla mietteillä ja neuvoilla. Hän on analyyttisempi kaveri kuin moni päältäpäin uskoo. Hän kyllä ymmärtää sen, miten se keppi kaupassa menee. Mutta tietenkin tuommoinen yksin puurtaminen on semmoista hommaa, että se toimii hyvin siellä kotioloissa. Mutta sitten kun mennään niihin isoihin kisoihin, missä alkaa se paine ympärillä, hän tarvitsisi rinnalleen että jonkun kaveri, joka pukkaa mediaa vähän kauemmas ja seisoo niin kuin selkäleveenä siinä edessä, että antakaa kaveri olla rauhassa. Mm. No sitten mennään kauden surullisimpaan tapaukseen, Tero Pitkämäkeen. Siellä valmentaa vaihdokset Chelsean huipputiimiin, mutta ei ole kuitenkaan lentänyt oikein odotetusti keihässä. Niin tästä voisi puhua nyt siitä kaksi päivää tästä aiheesta, mutta siis sehän on tosiasia, että Teron ominaisuudet ei mene mihinkään. Hän on 90 metrin heittäjä noin niin kuin raameiltaan, fysiikaltaan, kaikelta olemukseltaan. Nyt vaan tässä kokonaisuudessa on ihan selvästi semmoinen tasapaino-ongelma, että ne palikat, jotka siihen niin kuin huippuvalmentautumiseen kuuluu, ne ei ole nyt tasapainossa. Chelsean on varmasti tuonut siihen niin kuin hyviä ajatuksia ja tärkeitä ajatuksia siihen niin kuin tekniselle puolelle, niin kuin siihen harjoitteluasenteeseen. Mä olen edelleenkin sitä mieltä, että se oli erittäin järkevä ratkaisu ottaa se Chelsean siihen mukaan. Mutta se, mikä tuosta kuviosta nyt selkeästi puuttuu, niin siitä puuttuu semmoinen valmentajahahmo tai jonkinmoinen niin kuin isoveli-hahmo, joka olisi niin kuin siinä arjessa läsnä koko ajan. Etenkin nyt, kun urheilija on vaikeuksissa, niin hän tarvitsisi eniten tukea. Pitää joku ihminen, joka on iholla koko ajan ja niin kuin rauhoittelee. Ja nyt kun on menty tämmöiseen palapelivalmennukseen, että otetaan palaa sieltä, palaa tuolta, palaa täältä, niin siinä ei oikein kukaan sitä kokonaisuutta miettimässä muuta kuin heittäjä itse. Ja kun heittäjä on täysin sekaisin, niin ei ole apuja. Niin, nyt mennään kohti keihäskarnevaaleja sunnuntaina. Pitkämäki on kuulemma sairastellut tässä alkuviikosta ja muutenkin ollut sekaisin, niin mitä sä luulet, löytyykö heitto vielä, kun sieltä kuitenkin vaaditaan semmoista todellista onnistumista? Niin, jos Helsinki haluaa, niin täytyy heittää niin kuin hurja heittoja. Totta kai mä toivon, että näin kävisi, mutta jotenkin mun mielessä on niin kuin sen tyyppinen ajatus, että nyt pitäisi olla realisti ja todeta se, että nyt on yksinkertaisesti balanssi sekaisin ja se ei sillä parane, että mennään taas hakkaamaan päätä seinään sinne niin kuin median eteen ja yleisön eteen sinne Pihtiputaalle, vaan nyt pitäisi kylmästi viheltää peli poikki, jättää Pihtipudas väliin, jättää EM-kisat väliin ja keskittyä miettimään sitä asiaa sillä tavalla, että päästään olympialaisiin heittäisiin kunnon heittoa. Koska se on kuitenkin se Pitkämäki edelleenkin se kaveri, joka näistä voi sen 90 pamauttaa vaikka olympiafinaalissa. Mm. Niin, heitä vielä sitten pari yllätysnimeä täältä edellä mainitun nelikon takaa. Ketkä voi heittää mahdollisesti semmoisen pommin niin kuin Sampo Lehtola viime syksynä? Niin, tuo Pihtipudas, sehän on perinteinen ja hieno paikka pitää keihäskisoja, mutta se, että tärkein valintakisa pidetään tuommoisessa paikassa, missä on aina riski siihen, että tuuliolosuhteet tarttuu jonkun keppiin niin kuin yllättävällä tavalla, niin onhan se vähän kummallista. Ja kyllähän siellä on siellä niin kuin 80 alapuolella kärkkyy semmoisia kavereita, että jos siihen sopiva myötätuuli sattuu siihen heiton alle, niin se voi lentää aika kummallisen kauas ja sitten ihmetellään, että oho, mä kyllä järjestäisin nämä karsintakisat jossain ihan muualla. Niin, tämä valintajärjestelmä, sitä ei ole selkeytetty kauheasti viime vuodesta kuitenkaan, kaikki on kiinni aika lailla Pihtiputaasta, niin mitä siellä pitäisi tehdä? Niin siis, tämä on tietysti vähän semmoinen filosofinen kysymys, mutta mä oon tätä monta kertaa sanonut, että et periaatteessa pitäisi päästä yleisurheilussakin semmoiseen päävalmentajajärjestelmään, jossa päävalmentaja päättää joukkueet. Se olisi hyvin yksinkertainen järjestelmä, ei tarvita mitään monimutkaisia juridisia vääntöjä, kun todetaan, että tässä tilanteessa Jarmo Mäkelä sanoo, ketkä lähtee kisoihin omalla viisaudella, vastaa sitten siitä työpaikalla, että meneekö homma oikein vai ei. Et aina kun yritetään tehdä tämmöisiä niin kuin järjestelmiä, niin aina ollaan sitten siinä, että joku porsaanreikä siellä on, joku voi valittaa jostakin joskus. Ja sitten kun siellä on se mahdollisuus, niin nykyaikana kun nämä menee sitten lautakuntien käsitteleväksi, juristit näitä miettii, niin sitten joudutaan niin kuin hankaluuksi. Eli ei ole se selkeä järjestelmä. Ainoa selkeä olisi se, että Mäkelä sanoo, ketä lähtee kisoa. Sä voit palata asiaan ensi torstain urheilulehdessä. Kiitos seurasta. Uusi studio jatkaa ensi viikolla.